Okei, hei vaan. Pieni sananen soten valinnanvapaudesta. Nyt se käytännössä 19. päivä 10. julkaistiin lakiluonnokset valinnanvapaudesta. Ja siitä nyt tiivistetysti, mitä voisi sanoa, niin perustuu hyvin pitkälti aikaisempiin malleihin, mitä on tässä sote-uudistuksen aikana tehty. Yhä edelleen meillä on sote-keskukset, jotka valitaan nyt sitten kerran puolessa vuodessa, ja sitten siellä uutena elementtinä on asiakassetelit, jotka tulee entistä laajempana tähän käyttöön. Ja mitä näillä tarkoitetaan? Sote-keskus on nyt sitten, kuten oikeastaan nykyinen terveyskeskus, vähän laajennettuna ehkä sosiaalineuvonnalla sinne sisälle, ja sieltä saa peruspalvelut, ja sitten nämä asiakassetelit on tämmöisiin kertaluonteisiin palveluihin, joita voidaan sitten käyttää. Ja sen myöntää sitten julkinen sektori jatkossa. Ja jos tämmöisen asiakassetelin saa, niin sillä voi nyt sitten lakiluonnosten mukaan saada asumispalveluita, kotihoitoa. Ja uutena elementtinä nyt sitten siellä on myös erikoissairaanhoidon palveluita. Ja täsmälleen nyt sitten, että mitkä ne palvelukokonaisuudet on, niin niitä vielä varmasti kansallisesti suunnitellaan. Nyt Varsinais-Suomessa, kun lakiluonnokset on valmistuneet, niin tämä antaa tiettyä pohjaa sille, että me voidaan myös itse rakentaa ja suunnitella tätä tulevaisuutta. Me tullaan tässä lähiaikoina vahvistamaan meidän valmisteluorganisaatiota, ja näköpiirissä on, että meillä kevään aikana pitäisi olla sitten jo selkeitä luonnoksia siitä, että millaisilla rakenteilla ja organisaatioilla tässä tätä sote-maailmaa tullaan niin kuin tekemään. Työtä on ihan hirvittävän paljon, ja aikataulu on tietysti tiukka. 20 pitäisi olla valmista, ja siihen me tähtäämme, että kyllä tästä hyvä tulee. Kiitoksia.